Strömmerin kenttä aloitti Rangersilta, nyt tulee hyvä kääntö. Lahti ja siellä pallomaalissa nopeasti kääntyy, hieman heikompi avaus, ensimmäinen laukaus palloverkkoon, 35 sekuntia pelattu. Vähän sellaista tuli, mitä puhuttiin tuossa ennen. Että... Joo, Rangers hyvin kyttäisi katkoa ja vähän huolimaton syöttö tosta ja se jää tietysti tuohon pahan paikkaan ja sen jälkeen siellä on oikeastaan 2 Rangersia jää tuolla oikeassa siivessä, että hyvä nopea laukaus siitä ylös, että meneekö tuohon etukulmasta? Yläkulma on kyllä tarkalla. Alaluusua, Kallio, Markkola, Viilman, Huppunen. Nyt tulee keskelle alaluusua, ottaa pitkän kantin ja melkoinen pommi etukulmaa. Hyvin tulee kaikkien peittoon. On toi kyllä aika helpon näköistä. Joo. Saahan se. Hyvä pelaaja sai sen näyttää noin helpolta. Siinä yksi käyttö Kalliolla, Kallio takaisin. Sen jälkeen Salo, Kokliutskin myy ja siinä yrittää Budde ja Jäänforskin vielä peittää, mutta siinä joutuu Nykänen tulemaan pitkälti. Siinä vähän tekee maskia omat pelaajat jopa. Kahdella pakkiparilla nyt 3 sijaan rullaavat tätä 3. erää. Katsotaan maksaako vaivan. Nyt tulee sieltä paikka kun Varkaa ja alaluusua tarjoilee ja maalin laukoo Jere Lahti. Se oli kyllä melkoinen kermaleivos jälleen Samuli Alaluusualta. Nostaa syöttöjen määrä 18. Inhottavasti lurvahtaa niin kuin Tiikerivahdin näkökulmasta, Nykäsen näkökulmasta. Puikkoihin tulee veto, tulee aika nopeasti ja toi kun se tulee poikittaisliikkeeseen, siinä vähän väkisin jalat aukeaa sivuttaisliikkeestä kun vaihtaa puolta ja Markkola. Pallo syvää ja nyt kenttämestari erikoinen siitä suoraan Laitiselle. Pallo ja ensimmäinen laukaus Stark. Kevin Stark avaa kotijoukkueen maalitilin. Joo, se oli tosi tärkeä maali tämän pelin kannalta. Kyllä, 14-15. Stark on muutamat kerrat välätellyt laukausta tuolta laidasta. Nyt se menee läpi ja Kirjonen haroo vähän ilmaa ja näin nyt alkaa ehkä se kotijoukkue takaa ja maalin syöttää Patrik Laittinen. Kyllä, ei mennyt kuin 54 minuuttia tuohon maaliin. Että... Ei, Laittinen